No niin, terve vaan kaikille ja oikein hyvää alkanutta kevättä. Meille tuossa syntyi 10 päivää sitten toinen lapsi ja en sitten malttanut lähteä sinne syrjäkylille kattelemaan, vaan halusin jäädä mieluummin kotiin ja Jukan kanssa sitten sovittiin, että esittelen tämän oman kurssini tässä netin kautta sitten teille. Me pikkusen tässä kuvailen tuossa tätä prosessia, että minkälainen tämä on niin tarkoitus olla tämä kurssi. Eli tämä kurssi alkaisi etäopetuksella ja päättyy sitten lähijaksoon. Eli ei päässä semmoiseen tilanteeseen, että oltaisiin alussa kaikki siinä paikan päällä ja katseltaisiin, miten tämä toimii tämä nettihomma, vaan pitää päästä jokaisen alkuun itsenäisesti sitten. Toki opastusta netin välityksellä puhelimessa pystytään antamaan. Kurssi on jaettu aikataulullisesti 3 jaksoon, eli etäjaksot 1 ja 2, ja sitten vielä lähijakso. Lopussa sitten loppupalaute kurssista sitten kurssin päätyttyä. Kurssiaussa ilmoitetaan, että kurssille tulee osata käyttää tietokonetta, eli ei tule semmoista tilannetta, että siellä joku sitten skippaisi koko kurssin siinä, että ei osaa käyttää tietokonetta eikä saa näitä auki näitä tehtäviä tai ei osaa tehdä näitä tehtäviä. Osaa sitten ajatella jo siinä vaiheessa siinä kurssihaussa, että kannattaako hakea sitten siihen. Ja valituille kurssilaisille lähetetään sitten sähköpostissa kirje ennen sitä kurssia alkua, että mitä siellä tulee siellä kurssilla olemaan ja mitä siellä tehdään sitten ja missäkin vaiheessa. Eli kirjeessä on niin hyvät ohjeet siihen kirjautumiseen ja muutlen käyttöön. Ja sitten kuvattu just tätä sisältöä, että mitä, missä ja milloin. Aikataulullisesti tämä kurssi on ajatellut, että olisi niin hyvinkin väliä nyt tuossa päivämäärien kohdalla vai x. Mutta kuitenkin, että näiden tai jaksojen välissä olisi aina semmoinen 2-3 viikkoa aikaa, että jokainen ehtii varmasti kyllä siellä sitten perehtyä materiaaleihin ja tehdä tehtävät omalla aikaa. Ja nämä Moodlessa olevat materiaalit, ne aukeaa aina vain sitten silloin, kun siinä päivämäärä näyttää aina sitä kohtaa, että mikä on silloin justiinsa alkamassa. Ja toki sitten aikaisemmat jaksot jää sinne näkyviin. Lähijakso olisi sitten perjantaista sunnuntaihin ja ajatellut sen sillä lailla, että perjantaina kerrattaisiin näitä asioita, mitä tässä etäjaksoilla on ollut, näitä oppimistehtäviä ja materiaaleja, niin kerrataan niitä sitten luokassa ja lauantai- ja sunnuntaipäivä olisi semmosia ihan tosissaan käytännön päiviä sitten. Ja käytännön harjoituksessa olisi, niin liittyisi tuohon lämpökameran käyttöön, savuskellustekniikkaan ja hallipaloihin sitten niitä mahdollisimman paljon sitten tietenkin toistoja ja sillä saataisiin sitä rutiinia sitten vaikka olisikin jo semmoisia konkareita, jotka on savusukelluskurssin aikaa sitten käyn. Ja ohjeistuksesta, mitä on ajatellut tuossa, niin miten tätä voitaisiin niin ohjeistaa sitten, niin pikkusen on kirjoittanut tällä hetkellä tänne näitä aina näihin vaiheisiin, että mitä tällä niin tulemaan pitää, mutta kuitenkin aina kun jakso vaihtuu, niin sitten tuli sähköpostilla siitä samalla sitten ilmoitus, että jakso vaihtuu, ja sitten siinä olisi hyvä ohjeittaa sitä, mitä sille jaksolle nimenomaan pitää tehdä, että se tulee suoritettua sitten. Ja tämä opettajan antama ohjaus olisi niin aina jakso alussa ja tarvittaessa aina silloin yhteyttä ottamalla, mikä soittaa vain sitten tai sitten laittaa sähköpostia, niin saapi opetusta tai ohjausta siihen hommaan. Ja opettajan rooli on nyt tässä lähinnä semmoinen työhön ohjaava tällä etäjaksolla, eli antaa aina aukaisee nämä jaksot ja kertoo, että nyt aloitetaan tekemään tämmöistä ja tämmöistä temppua sitten. Ja lähijaksolla tietenkin se opettaja viettää sen teoriaopetuksen, se kertaava ja sitten mahdollinen koe siitä. Ja tietenkin sitten ne käytännön harjoitteiden opetus. Tehtävät, mitä tässä on, niin on helppoja ja lyhyitä. Omasta mielestäni ei ainakaan ole liian vaativia. Itse olen vaan miettinyt, että laittaisin tuohon kakkosjaksolle. Siinä on aika paljon sitä materiaalia kuitenkin, niin että siinä olisi kanssa sitten vähän lisää noita tehtäviä kuitenkin. Että ei se ole pelkästään se, että tulee lukastua vai äkkiseltään läpi, vaan pikkusen joutuisi perehtyynkin sitten. Materiaalit on pääosin Spekin käyttämään näitä savusukelluskurssin materiaalia.
että ne on vaan muutettuna PDF-iksi sitten, että niitä on helpompi selailla täällä. Ja miksi Spekin savusukelluskurssin materiaalia, niin on halunnut, että se on kertaava kurssi siihen savusukellukseen, ja sitten siinä olisi vielä kylkiäisenä sitten sitä teollisuushallia ja lämpökameraa ja tämmöistä. Ja osalla voi olla hyvinkin kauan aikaa siitä, että on kurssin käynyt. Tehtävistä sen verran, että siinä on niin yksi oppimisaihe video, ja siihen liittyy sitten tehtävä. Wordillä kirjoitetaan semmoinen lyhyehkö tehtävä. Sitten on itse testi tuossa alussa liittyen tuohon altistumiseen. Ja todennäköisesti just sille kakkosetäjaksolle sitten näihin materiaaleihin liittyen, niin tekisin sitten sen vielä semmoinen itsetesti-tyyppisen kokeen, tai no, ei voi sanoa, että koe, mutta tämmöinen itsetestin siihen materiaaliin liittyen. Ja haasteita, mitä olen miettinyt tässä, niin tietenkin tuo alun startti, että miten se lähtee kaikilla käyntiin, mutta taas toisaalta sitten väliä aikataulu, ja sitten koska tämä on itsenäistä opiskelua, niin se ei haittaa, vaikka kaikki ei pääsisikään samana päivänä aloittaa, vaan siinä olisi reilusti peliaikaa kuitenkin, jos yhtenä iltana tökkisi, niin pääsisi seuraavana iltana sitten jo kokeilemaan taas uudestaan. Mutta semmoinen oli tämä minun kurssi, ja kurssi on tosiaan pikkusen vielä vaiheessa tässä. Ei ole vielä edes ollut puhetta tuossa, että järjestettäisikö se Spekin kanssa vai pelastuslaitoksen kanssa sitten, vai miten järjestettäisiin, mutta uskon kuitenkin, että sillä olisi niinkö käyttöä täällä Lapissakin kuitenkin. Eipä mulla tämän isompia, että ei muuta kuin mukavat jatkot kaikille, ja palataan taas juttuun joskus. Joo, ei